Keep on Talking jatkuu. Mun nimi on Anders Lindfors, mä oon ilmatieteen laitoksen tutkimusprofessori ja Rauli jätti mulle vastuun nyt suorittaa tää Keep on Talking-sessio loppuun Paulin kanssa. Me ollaan nyt Paulin kanssa kiivetty tänne Lintutorniin täällä tuulipuistoalueella. Kertoisitko vähän tarkemmin, että missä me nyt ollaan? Nyt ollaan Iin pohjoisosissa Myllykangas-nimisellä alueella. Ja meillä on tässä Myllykangas ykkösessä, meillä on 19 voimalaa ja kakkosessa 3 voimalaa ja sitten vielä tuossa naapuri Nyypyypuistossa 8 voimalaa. Nyt ollaan täällä Myllykangas-alueen keskellä suurin piirtein. Eli Taalerilla on täällä nyt yhteensä, laskinko oikein, 30 voimalaa? Aivan oikein, joo, 30. Joo, toi onkin kiinnostava toi just, että miten tuulipuistoa rakennetaan, mitä kaikkia vaiheita siihen kuuluu ennen kuin pääsee edes rakentamiseen? No, ennen rakentamista pitää olla tietenkin luvat. Ja sitä varten tälläkin alueella on läpikäyty ympäristövaikutusten arviointi. Siihen kuuluu muun muassa lintuselvitykset, jota varten tämä lintutorni on tänne rakennettu. Ja sitten tänne on tehty kaavoitus ja haettu rakennusluvat näille voimaloille. Ja sitten investointipäätöksen jälkeen on lähdetty rakentamaan sitten. Ja rakentamisvaiheeseen kuuluu tietenkin, että lähdetään ensin purkaa puustoa ja tehdään tiestöä. Ja kunnes päästään sitten tekemään perustuksia ja kaapelointeja siihen. Joo. Miten paljon ennen aloititte vaikkapa sitä ympäristövaikutusten selvitystyötä? Joo, no normaalisti se ympäristövaikutusten arviointi kestää semmoinen 1,5 vuodesta 2 vuoteen. Että sen verran siinä ennen rakentamista täytyy niin kuin aloittaa sitä selvittelyn tekoa ja kaavoitusta. Joo. Niin miten te olette saaneet nämä kaikki kuljetettua tänne rakennusvaiheessa? Millaisissa paloissa ne tulee? Torni tulee 5 tai 6, riippuen napakorkeudesta, 5-6 lohkossa. Ja ne kuljetetaan tuolta satamasta kuljetusautolla niin kuin tornilohko kerrallaan. Ja samaten siivet tulee myöskin niin kuin yksi siipi kerrallaan sitten satamasta. Et yksi siipi on sitten 65 metriä karkeasti. Se on todella pitkä kuorma. Se on pitkä kyllä. Sitten ne monesti näkyy tulevaisilla, että ne tulee 3 kuormaa kerrallaan siitä, että 3 siipeä kerrallaan, niin se on aika näyttävän näköinen kuljetus kyllä. Niin kyllä. Nyt nähdään, että mylly pyörii tuolla taustalla. Kyllä. Niin sä puhuitkin siitä rajasta että jossain 3-4 metrin sekunnissa. Niin siinä kohtaa suurin piirtein alkaa tuotanto. Ja sitten jos tuulee liian kovaa, niin pitää laittaa myllyt kiinni. Ja ne rajat on 2-5 metrissä sekunnissa tai vähän siinä alempana riippuen voimalan mallista. Ihan käytännössä niin täällä nyt teidän alueella Myllykankaan puistossa, niin kuinka usein tämä toteutuu, että on liian kovaa tuulta? Se on hyvin harvinaista. Se kyllä Suomen olosuhteissa niin joitakin kertoja vuodessa. Voi olla semmoisenkin vuosi, että ei pysähdy ollenkaan sen vuoksi, että hyvin harvinaista. Joo, et puhutaan selkeästi ajasta, joka on paljon vähempi kuin yksi vuorokausi yhteenlaskettuna. Kyllä, joitakin tunteja. Joitakin tunteja, joo. Tämä on aika metsäinen alue ja jonkin verran tietenkin metsä jarruttaa tuulta, koska siinä on niinku rososuutta ja se aiheuttaa pinnanläheistä turbulenssia, jarruttaa sitä parempaa tuulta, mikä on tuolla yläkerroksissa, niin millaiset tuuliolosuhteet tässä puistossa on? Meillähän pitää olla se tieto napakorkeudella, että mikä siellä on se tuuli. Ja Suomessa napakorkeudella tuuli, mitä tavoitellaan, niin olisi hyvä olla 7 metriä tai enemmän. Ja se on vuosikeskiarvona. Joo, joo. Niin on. Ja ollaanko tässä suurin piirtein niissä lukimissa? Joo. Itse asiassa tuo metsä, kun se jarruttaa täällä Suomessa, niin siksi meillä on Suomessa niin korkeita nämä voimalat, että päästään sinne parempiin tuuliin. Joo, kyllä. Se on selvää. Ylempänä tuulee paremmin. Kyllä. Ensin monesti tuulihankkeet lähtee käyntiin siitä, että arvioidaan, että paljonko siellä tuulee. Ja siihen on hyvä työkalu ollut meillä Tuuliatlas, joka on vajaa 10 vuotta sitten tehty Suomeen
tämä tuulikartoitus. Ja sillä on hyvä saada semmoinen yleistaso alueesta, mutta se ei riitä meille sitten se tarkkuus siihen, että me saadaan se tarkka arvo, vaan me joudutaan sitten ihan oikeasti mittaamaan. Mm. Ja vähintään, riippuu alueen koosta, niin vähintään yhdellä mastolla, mieluiten useammalla, ja vähintään vuoden ajan pitää mitata sitten napakorkeudelta tuulta. Joo. Ja sitten on täydennetty sitä vielä sodarmittauksella, joka on tämmöisen ultraääneen perustuva mittauslaite, niin sillä on sitten tavoiteltu näitä vielä korkeampia tasoja. Joo. Kuinka korkea masto teillä oli täällä myllykankaalla, kun mitteitä mittauksia? Joo, 120 metriä. Joo, tämä. Kyllä. Joo. Oliko enemmän kuin yksi masto? On täällä ollut useampia mastoja. Joo. Tämä on sen verran suuri tämä alue. Okei, kiitoksia. Mä luulen, että tämä on ihan hyvä ja jatketaan matkaa tonne tuulimyllyn napaan asti. Näin me tehdään. Ihan jännittävä homma. Aina missään vaiheessa sitten ei ole ilmattajia taas kiinni, etenkin katolla, niin... Ylös, tuohon, ja sitten lähdetään matkaan. Ylhäällä nähdään. Niin, nyt ollaan päästy konehuoneeseen, myllykangas numero 22. Kyllä. Ja jonkin verran tässä ehin jo tajuta näitä niin kuin suuntia, eli olen ymmärtänyt, että tuolla on roottori ja lavat, ja tässä on nyt konehuone. Mitä tässä oikein on, nämä eri osat? Joo, tosiaan napaan päästään tuolta luukun kautta. Sitten tässä on laakereita. Päälaakerin sininen osa, tuossa edessäpäin on sitten vaihdelaatikko. Ja sitten vielä tuolla perällä on generaattori, josta tulee sitten sähköä ulos. Okei, joo. Eli tavallaan jos tämän nyt vähän yksinkertaistaa, niin tuolla pyörii roottori. Tulee akselia pitkin tuohon vaihdelaatikkoon, jossa vaihdetaan pyörimisnopeutta. Kyllä. Ja siirretään voiman generaattorille. Ja sen jälkeen on varmaan sähkökaapelit, jotka menee ja vie sähkön sit verkolle. Joo, suurin piirtein. Täällä päässä pyörimisnopeus on vähän toistakymmentä kertaa minuutissa. Pyörähtää toistakymmentä kertaa minuutissa. Ja tuolla päässä sitten noin 1000 kertaa minuutissa on sitten kierrosnopeus. Joo. Kaapeleita pitkin alas ja muunnetaan vielä täällä puistossa 20 kilovolttia ja sieltä sitten sähköaseman kautta valtakunnan verkkoon. Ja paljonko voltteja lähtee tuosta generaattorista? 660. Joo. Tämä on kyllä aika mahtava juttu. Mä en ole ikinä aikaisemmin ollut tällaisessa paikassa ja täytyy sanoa, että tämä on todella mielenkiintoista. Päästäänkö me käymään katollakin? Eiköhän. Täällä ylhäällä ja tuntuu vähän toi viima poskissa, niin tulee mieleen nämä jäätävät olosuhteet. Joskushan on ilmakehässä jäätäviä pisaroita, jotka sitten kertyy tuonne tuulivoimalan lapaan kiinni ja huonontaa niitä aerodynaamisia ominaisuuksia. Niin miten te olette täällä myllykankaalla varautuneet sellaisiin? No. Lähtökohtaisesti myllykangas ei ole niitä pahimpia alueita Suomessa, missä jäätäviä olosuhteita olisi. Täällä on kaksi voimalaa on varustettu anti-icing siivillä ja tämä on yksi niistä. Joo. Tarkoittaa sitä, että siinä on siipiin laminoitu lämpövastukset, jotka sitten sulattaa, lämmittää tuota pintaa. Näppituntumalla, kuinka usein tälle lämmitykselle on tarvetta täällä?
en osaa sanoa, että miten usein, mutta tuota, niin se, jos jotakin pitää arvioida, että paljonko tämmöinen jäätäminen täällä leikkaa tuotantoa, niin se on vuosista riippuen niin prosenttipari. Joo, eli aika pieni efekti. Tuossa näkyy nyt myös jotain laitteita, mitkä on kiinnitetty tuohon lapaan, niin mitäköhän ne oikein on? No näissä kahdessa voimalassa, missä on tämä anti-icing-järjestelmä, niin täällä on kameroita näissä siivissä, koska nämä ovat olleet testikäytössä näiden lämmitysjärjestelmien osalta, niin pystyy sitten valmistaja seuraamaan tätä jäätymistä ihan livenä kameroiden kautta. Ja... Niin tää on 3 megan mylly, eli silloin kun on tarpeeksi tuulta, niin se tuottaa sen. Se on niin kuin nimellisteho kautta maksaa. Eli 3 megawattia on tosiaan nimellisteho. Joo. Ja silloin kun on tuuli on vähän päälle 10 metriä sekunnissa, niin se tuottaa sen 3 megawattia sitten. Ja tämmöisellä alueella karkeasti vuosituotanto pyörii sitten yhden voimalan osalta 10 000 megawattitunnissa. 10 000 megawattituntia. Montako omakotitaloa se no, on? Jos sähkölämmitteinen omakotitalo, jos vie 15-20 megawattituntia, niin se on sitten se on noin 500 reilu. Ei se ole mikään huono tuotanto. Ei se ole. No joo, tässä kun ollaan rupateltu, niin tuntuu, että tuuli tässä navakoituu pikkuhiljaa ja tuntuu myös siltä, että kohta on jo ihan turvallista siirtyä tuonne alas konehuoneen turvaan. Ja samalla tässä niin kiitän sua tosi paljon siitä, että sä oot järjestänyt tämän mahdollisuuden meille BCDC Keep on Talking kiittää ja katsotaan minne seuraava jakso sitten vie. Tää oli ainakin todella mielenkiintoinen mun mielestä.